Tervetuloa. Joo, perhe. Perhe, family. Ja mulla on iso perhe. Iso perhe. Tässä on mä, minä. Mä, minä. Ja sitten kuka se on tämä? Kuka? Iskä. Iskä, joo, kyllä. Iskä, mä kirjoitan. I will write. Joo, eli mä, minä. Joo, ja iskä, isä. Joo, mun isä. Isä tai iskä. Joo, hyvä. No, kuka se on? Äiti. Äiti, joo, se on mun äiti, rakas äiti, kyllä. Kuka se on? Sisko. Sisko. Mun sisko, kyllä, mun sisko. Mun sisko, joo. Tai sisar. Sisar, sisko tai sisar. Okei. Okay. Hyvä. No, entä se? Kuka se on? Kuka pieni se on? Sisko. Joo, ei kun, se on mun lapsi, Jeffril. Se on mun lapsi, mun tyttö, Karina. Joo, mun tyttö, Karina. Mun tyttö, mun lapsi. Tyttö, Karina. Joo. No entä se? Kuka se on? Silvia? Ehkä on siskon tyttö. Ei, mun tyttö. Toinen. Kaksi. Toinen tyttö. Kyllä, kyllä. Mun toinen. Second. Mun toinen tyttö. Joo. Mun lapsi. Tämä Victoria. Näkyykö mitään? Sen nimi on Victoria. Ja sitten tämä. Mun poika. Mun poika, joo. Tämä on mun poika. Mun lapsi, mun poika. Kyllä, hyvä. Mulla on 3 lasta. Joo, 3 lasta. Okei, no entä tämä tyttö? Kuka se on? Siskon tyttö. Hyvä. Joo, mun siskon tyttö. Joo, kiitos Karina. Kyllä, mun siskon tyttö. Juuri näin. Joo. Ja vielä tämä poika. Siskon poika. Siskon poika. No niin, kyllä. Mun siskon poika. Joo. Mun siskon poika. Joo. Hyvä. Onko iso perhe? On. Noel. On. Joo. Sinulla on iso perhe. On mulla iso perhe, kyllä. Suur perhe. Joo. Mulla on iso perhe, kyllä. Hyvä. Okei. Entä sulla? Noel, onko sulla iso perhe? Ei, minulla on pieni perhe. Joo, mulla on pieni perhe. Kerro, millainen perhe sulla on? Minulla on 1 vaimo. Joo. Tai 4 lasta. 4 lasta? Joo. Okei. Sulla on iso perhe. Joo. Ja 4 lasta. 4 lasta, joo. Kyllä. Hyvä. Okei. Onko sulla äiti, isä, Noel? Joo, mun äiti on Filipiineillä. Joo. Ja isä? Ja isä, joo. Siellä on yhdessä kotona Filipiineillä.
Filippiineillä. Joo, äiti ja isä. Joo. Äiti elossa. Joo. Elossa. Äiti on elossa ja isä on elossa. Joo. Kyllä. Ne asuu Filippiineillä. Mm-hmm. Joo. No hyvä. Ja sulla on iso perhe, kyllä. Vaimo ja 4 lasta. Neljä. Kyllä. No entä Karina? Millainen perhe sulla on? Okei. Minulla ei ole lapset. Joo, mulla mutta, ei ole lapsia. Mutta minun husband, mies. Joo, mutta mies. Mulla on mies, kyllä. Joo. On 4 lasta. Joo. Joo, ja 4. Miehellä on 4 lasta. Joo. Joo, sulla ei, no niin, joo. Ja mun miehellä on 4 lasta. Kyllä. Joo. Asutteko yhdessä, Karina? Do you live together? Ei. Ei. Lapset asuvat äitin kanssa. Ah jaa, okei. Okay. Okay. Eli te asutte 2. Joo. Ja 2. Ja 2 kissaa. Ja 2 kissaa. No niin, joo. Me asutaan 2, joo, mun mies ja mä ja sitten 2 kissaa vielä. No niin, hyvä. Pieni perhe. Joo. Joo, sulla on pieni perhe. Hyvä. No entä Silvia, onko sulla joo. iso perhe? Joo. Ei, mullakin on... On pieni perhe, minä ja mieheni ja 1 koira. Joo. Eli meitä on 2. Joo. Meitä on 2. There are 2. Joo. Yes. Joo. 2. Mutta mulla on aina iso ja äiti, sisko ja veli. Asutteko yhdessä? Ei. Ei, okay. Asutaan yhdessä. Joo. Vain... Oliko koira vai kissa, anteeksi? Koira. 1 koira. 1 koira, joo. 1 koira, no niin, joo, okei. Okay. Onko lapsia, Silvia? Ei, mulla ei ole lasta. Joo, tai lapsia, ei ole lapsia. Entä sun miehellä, onko lapsia? Ei, hänellä ei ole. Joo, mutta koira. Joo, on hyvä. Se on niin kuin lapsi. Mm-hmm. Joo. Joo, niin kuin lapsi, kyllä. Hyvä. Kiitoksia, Silvia. Ja Jeffrey, onko sulla perhe? Mulla on mies, mutta ei ole lapsi. Joo. Mies, ja onko vauva? Ei. Mä en kuule. I don't hear you well. Joo? Ei ole. Onko lapsi? Ei. Onko? Ei. Okei. Okay. Mulla on mies, mutta ei ole lapsia. Ei ole lapsia. Kyllä. Jeffril, asutteko 2? 2. Mies ja sinä. Joo. Joo, kyllä. Me asutaan puhekieltä, spoken language. Me asutaan 2. Joo, hyvä, kiitos. Kiitos sulle. No niin, mennään eteenpäin. Hetkinen. Tämä. Tässä kuvassa on, kuka se on? Tämä. Mummo. Joo, okei. Okay. Mummo tai? Iso mummo. Äiti. Papa. Iso äiti. Yes. Papa. Joo, tai odota pappa, ei vielä. Mummi. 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 Joo. Mummo. Mummo. Joo, mummo.
mummi, mummu, iso äiti. Kyllä. Okei. No, entä tämä, Noel? Tämä. Tai Silvia. Tämä on papa tai iso isä. Papa, iso isä. Ukko. Joo. Ukko. Kiitos. Kuka? Kuka sä oot? Karina. Iso isä. Joo, iso isä. Tai sitten ukko. Joo, minä kirjoitan ukko. Tai vielä yksi. Iso iskä. Vaari. Vaari. Ahaa, onko uusi sana? Maybe new word, en tiedä. Joo, oh, anteeksi, nyt. Tämä. Joo, Karina. Okay. Joo, Karina, sano. Puhu. Vaari. Vaari, joo. Pappa, isoisä, ukko, vaari. Monta sanaa. Many words for one. Yes, monta sanaa. Hyvä. Karina, onko sulla mummo, pappa? Mummo. Joo. Joo. Joo, puhu mummo. Mulla. Mulla on mummo. Joo. Hän asuu Chilessä. Joo. Chile. Missä se on? Onko se Amerikassa? Joo. Jossain? Joo. Okay. Etelä-Amerikka. Etelä-Amerikassa. Joo, joo. Kyllä. Hyvä. No, entä sitten pappa, Karina? Pappa kuoli. On kuollut, niinkö? Joo. Joo, joo, joo. Kyllä. Mä katson, mä tarkistan nyt nopeasti, miten se Chile, aha, Etelä-Amerikassa se ei ole Chile. Yes, se on Chile. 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 Joo. Tarkistin internetistä, että joo joo. No niin. Hyvä. Nyt opettaja ei tiedä, että Chile. Hyvä. Okei. Okay. Mä korjasin. I fixed it. Yes. Mm-hmm. Hyvä. Mun pappa. Mitä pappa? Sanotko uudestaan? Mun pappa on kuoli. Joo, kuollut. Joo, mun pappa on kuollut. Mm-hmm. Joo, jos kuoli, if you want to say like that, mun pappa kuoli, died, okei, okay. Milloin? When? Okay. Joo. Joo. Milloin? Ehkä 20 vuotta sitten. Okei, okay. Kauan sitten. Long time ago. Joo. Joo. Noin, about, noin 20 vuotta sitten. Joo. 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 Kauan sitten. Long time ago. Joo, hyvä. Mutta mummo on elossa. Karina. Mikä on elossa? Ei ole kuollut. No. Joo. Joo. Olla elossa. Eli ei ole kuollut. Okei. Okay. Ei. Joo. Mummo on elossa. On elossa, kyllä. Hyvä. Hyvä, kiitos. Silvia, onko sulla mummo ja pappa? Valitettavasti ei. He ovat kuolleet noin 30 vuotta sitten. He ovat kuolleet, piste. Kuolleet. Joo. Okei. Okay. He kuolivat noin 30 vuotta sitten. Joo, kauan sitten. Kyllä, mm-hmm. 30 vuotta sitten. Valitettavasti, unfortunately. Joo, kyllä. Hyvä, kiitos. No entä Noel? Sun mummo ja pappa. Noel. No,
mun isu isa ya isu IT obat obat kulut mun tabota sita iso van hemmat jo iso van hemmat jo muta en mista mika päivä jo kuoli monta vuotta sitten jo jo en muista milloin kauan sitten kyllä kauan sitten no niin hyvä no ei ole hyvä mutta hyvin puhut kiitos jo kiitos paljon Lionel joo onko sulla iso vanhemmat pappa ja mummo he ovat elossa molemmat both joo mun iso vanhemmat molemmat both molemmat on elossa joo tai minun iso vanhemmat molemmat ovat elossa joo kirjakieltä tai puhekieltä written language or spoken language what language do we speak in normal life spoken English. Language or we speak written language yeah. What Lionel Noel Karina puhekieltä no joo puhekieltä joo kyllä puhekieltä hyvä okei seuraava next tämä mun äiti rakas tässä mun äiti okei ja tässä on mun äitin siska mun äidin siska mikä nimi ei ole mummo ei ole pappa mun äidin siska onko se täti on joo täti kyllä mun äidin siska joo täti kyllä ja tässä on mun äidin veli Eno, kyllä. Joo, mun äidin veli, brother. Joo, Eno, kyllä. Onko sulla, Noel, onko sulla täti, Eno? Joo. Joo, mulla, kerro. Mulla on paljon täti ja paljon Eno. Äidin puolella. Ja osaatko laskea? Osaatko laskea? Yksi, on, kaksi. On isän puolella ehkä on yhdeksän. Ehkä Visi eno ja neljä. Ahaa, okei. Viisi enoa ja neljä tätiä. Okei. Ei yhdeksän tätiä. Ei. Yhdessä. Joo, tämä pois. Kyllä. Okei. Hyvä. Kiitos. Tai paljon tätiä ja paljon enoja. Joo, hyvä. Noniin. Hyvä. Silve, onko sulla täti, Eno? Joo, mulla on yksi kysymys. Mun äidin siskon mies, onko se Eno? Sun äidin siskon mies. Koska mun äidin kielellä on Eno. Sulle Eno. Sulle siis, kuka on se sulle? Äidin siskon mies. No saksaksi on Eno. On vissen Eno, kyllä. Pieni hetki, tarkisteta, katsotaan. Koska se ei ole sulle sukulainen.
Ei. Ei ole. Ei, he's not ei. Your relative. Ei, yes. Ei. Pieni hetki. Siskon. Ei kun äidin siskon. Pieni hetki. Onko se voi olla Eno kyllä? Äidin siskon mies. Tai mä sanoisin, että mun äidin siskon mies. I could say like that. Okei. Okay. Hetkinen. Eli äidin sisaren miestä harvoin, seldom, harvoin, mutta niin sanotaan kyllä. Okay. Eno. Okay. Joo. Okay. Mutta okay. Niin, mm-hmm. Joo, harvo, eli jos joo. Sä puhut, sä voit sanoa, että mun äidin siskon mies. Okay. Joo. Mutta okay. No kyllä, kyllä voidaan sanoa, että se on Eno. Joo, joo. Joo. Niin, mutta mulla on Eno. Eno, no niin. Okei, kiitos. Mutta silti, silti mm-hmm. Olen sitä mieltä, että se ei ole sun sukulainen. Ei, ei eli, ole. Joo, joo. Ei ole oikea Eno. Ei, not joo, like, ei, ole, joo. Ei ole sama veri. Ei, ei. Mm, joo, joo. Joo. Joo, ymmärrän, äiden, mutta siis on mies. Mutta joo. Mun kielellä on Eno. Mm. Okei. Okay. Joo. Voidaan okay. Sanoa niin, mutta sitten ehkä suomalainen ei ymmärrä, jos sä sanot, mulla joo. On Eno. Joo, okay. Ymmärrän. Joo. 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 Eli sun äidin veli. Mm-hmm. Suomalainen okay. Sitten mietti. Ymmärrän. Things wrong. Joo, okei, okay. No niin. Kiitos. Ymmärrän. Kiitos, kiitos. Hyvä. Jeffril, onko sulla täti, Eno? Onko Jeffril täällä? Oh, kyllä. Joo. Joo. Kyllä on. Joo. Kaksi. Tätiä. Sori? Sori. Mulla on paljon. Paljon, okei. Okay. Joo. Paljon tätiä. Joo. Ja paljon Enoja. Hyvä. Joo. Iso suku. Iso suku. Kyllä. Iso suku, kyllä. Iso suku. Joo. Täti, Eno ja veli ja sisko ja bla bla bla. Iso suku, joo. Mutta sinun perhe esimerkiksi. Sinä ja sinun mies ja sinun lapsi. Joo. Sun perhe. Ja sitten suku. Täti, Eno. Veli, siska, mummo, pappa. Ymmärrättekö? Do you understand me? Joo. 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 Yes. Joo. Hyvä. Joo. Iso suku, mutta pieni perhe esimerkiksi. Joo. Okei. Okay. Mutta esimerkiksi minun vanhemmat, minun sisko, mä puhun, että se on mun perhe. I still say it is my family, yes, but not all relatives. Joo, okei, okay. Hyvä. Pieni hetki. Vielä yksi juttu. Tämä. Mun iskä, joo. Ja tässä on mun isän veli. Mikä nimi? Enno. Mun isän veli. Ei. Isän ei. Ei. Ei, Eno. Setä. Lainel tietää. Kiitos, kyllä. Setä. Joo. Mun isän veli. Hyvä. Okei. Okay. Onko sulla, Lainel, onko sulla setä? Joo. Joo. Yksi? Vain yksi. Sori? Vain yksi. Vain yksi, joo. Mulla on, anteeksi, mulla lapsi kotona karanteenissa. Valitettavasti koulu. Joo, koulu on kiinni ja lapsi on karanteenissa täällä kotona. Joo. Mulla on yksi setä. Joo, vain yksi. Onko sulla, Silviä, setä? Ei, mulla ei ole setä. Hyvä.
nyt ei, negatiivinen ei. Mulla ei ole setää. Hyvä. Kyllä. Setää. Okei. Okay. Äiti, mulla ei ole äitiä. Äitiä. Joo. Äitiä. Okei. Okay. Isä, mulla ei ole isä. Okei. Okay. Hyvä. Sitten olisi täti. Mulla ei ole tätiä. Mm-hmm. Sisko. Mulla ei ole siskoa. Okei. Okay. Mummi. Mulla ei ole mummia. Ei ole mummia. Jotain mummoa ei ole. Pappa. Mulla ei ole pappaa. Okei, okay. Mutta veli. Veli. Spesiaali sana. Veli. Ei ole. Lainen. Veliä. Noin. No. Ei. No. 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 Karina, kuka tietää? Who knows? Ei veliä. Ole. Veljeä. Joo, kato. Tämä on sana. Veli. Joo. Veljeä. Joo. Spesiaali sana. Veljeä. Mulla ei ole veljeä. Joo. Sano, Silvia. Mulla ei ole veljeä. Joo. Onko sulla oikeasti? Mulla on veli. On sulla veli. No niin. Joo. Mulla ei ole veljeä. Ei. Hyvä. Okei. No niin. Elikkä tämä on tästä. Tämä on tästä. Tämmöinen pieni lyhyt oppitunti. Paljon kiitoksia teille. Kiitos. Paljon kiitoksia. Me nähdään ensi viikolla. Joo. Kiitos. Joka viikko. Tervetuloa. Hyvä. Joo. Kiitos. Every week you are welcome. Yes. Nähdään. Kiitos. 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 Hyvää viikonloppua. Kiitos. Kiitos. Samoin. Joo, samoin.